Tänään oli Vierumäellä nyt peli oma joukkueesi vastaan Kiekko Espoo. Miltä se peli näytti? Ihan hyvältä se näytti, että toisaalta en ehkä ihan niin tarkkasimmasti tuo peli seurannut, kun oli niin paljon tuttuja katsomassa, niin meni ehkä enemmän juoruumiseksi kuin pelin seuraamiseksi, mutta hieno voitto sieltä. Miltä tällä hetkellä, itse olet nyt pelannut siellä Kiinassa, niin millaista on ollut pelata siellä? On ollut kiva, että mä tosiaan kukausi alkoi vasta tuossa vajaa kuukausi sitten, että mä vasta kun kaksi peliä ehtinyt pelaa, mutta se on ihan kiva toi ammattilaisen arkielämä, että ei siinä ole paljon huolia tai liikaa menoja, että se on ihan kiva arkea ja saa nauttia vaan pelaamisesta. Ja Venäjän sarja on semmoinen vähän hurlumhei-sarja, että siellä voi tapahtua mitä tahansa, mutta meillä on aika hyvä joukkue, niin mikä siinä on pelatessa. Niin, miten sun päivät sitten menee, kun puhuit, että ammattilaisena pelaat, niin millaisia ne päivät on? No se päivä menee se siinä, että aamulla mennään puntille ja sitten jäälle ja venyttelyt ja jäähdyttelyt siihen ja sitten lounasta ja sitten onkin loppuilta vapaata. Että sitten saa keksiä aina jotain aktiviteettia ja tekemistä loppuillaksi, mutta kummasti ne päivät aina siinä kuluu, että aina sitä jotain tekemistä keksii. Reissaamistakin vissiin aika paljon on, kun pitkin Venäjää pelaat. Joo, meillä on reissaamista, mutta se on aika hyvin niin kuin jaksotettu, että sitten mennään aina pari viikkoa kerralla Venäjälle ja sitten ollaan himas pari viikkoa. Että mä olin nyt kaksi viikkoa Venäjällä ja sitten oltiin kaksi viikkoa kotona, niin onhan ne matkat pitkiä, mutta se on onneksi nyt ihan joka toinen päivä tarvii rampata sitä väliin. Millainen on naisten KHL Venäjällä? No naisten KHL varmaan hyvin pitkälle niin kuin miesten KHL. Tyylistä, että paljon taitavia pelaajia, ehkä puolustaminen ei ole se pääasia siellä. Että siellä mennään aika lailla päästä päähän ja paljon ylivoimahyökkäyksiä ja yritetään petää semmoista takatolppa tyhjä maali, maalintekopaikkoja. Että on se maalivahde siellä ihan kiinnostava ja sarja, että hyvin erityylinen kuin Kanadan sarja. Että vähän itsekin joutunut totuttelemaan tuossa. Onko tullut mitään yllätyksiä? Ei siellä oikeastaan yllätyksiä tullut, kun mä onneksi kävin jo 2014 keväällä pelaa sitä sarjaa, että mä vähän niin kuin tiesin jo, että mihin me ollaan menossa, että Venäjällä pitää olla semmoinen asenne, että kaikki on mahdollista. Millaiset sitten jäähallit siellä Venäjän sarjassa on? On hienot jäähallit, että onkohan nyt noin kaksi pelireissua, missä me oltiin, niin molemmat pelit oli, tai kaikki pelit oli KHL-halleissa, että kyllä siellä on niin kuin olosuhteet ja puitteet on kunnossa, ja meillä on tosi hienot puitteet Kiinassa, että ei ole kyllä, niiden suhteen ei ole mitään valittamista. Nyt olette leirilemässä Suomessa, niin miltä tuntuu tulla kotimaahan pelaamaan oman joukkojen kanssa? No kyllähän se on kiva aina kotiin tulla, että en tiedä kuinka iloisia noin muut pelaajat oli siitä, että tullaan Suomeen, kun kaikki haluaa lähteä jo joululomalle, mutta itsehän sitä oli innoissaan, kun saa olla kotona ja tietysti nyt tämä Vierumäki ehkä se mun ykköspaikka olisi, mutta onneksi tästä on lyhyt matka kotiin, niin voi ajella tätä väliin ja kyllä mä olen ainakin ihan tyytyväinen, että tultiin tänne ennen joulua. Ja nyt vielä kaksi peliä sullekin tuttua seuraa vastaan. Joo, tässä vielä taitaa olla kaksi peliä, mutta mulla on vähän tämmöinen maskottirooli täällä, että en mä yhtään peliä tule pelaa, että valmentelen tossa ja reenailen sitten, kun meillä on reenejä, että mulla on ihan vähän tämmöinen loman kannalta reissu. Itse olet myöskin pelannut Espoossa, niin mitä terveisiä haluat lähettää espoolaiskannattajille? No ei muuta kuin, että Espoo on paras paikka ja se on koti ja kisoissakin nähtiin, että kyllä sieltä sitä jääkiekkofanitusta löytyy, että toivotaan, että nyt se miesten seura lähtisi Kiekko Espoon lentoon sieltä, niin saataisiin nostettua taas pääsarjatasolle joukkoa, että hyvää duunia siellä tehdään ja toivottavasti ajan kanssa sitten taas pelataan tätä pääsarjatasoa ja naisethan nyt ei ikinä ollut ongelma, että nehän tuo mestaruksi vuoden jälkeen kotiin, että en mä yhtään huolissaan naisista ole, että saataisiin taas toi miesten kiekko sitten nousuun siellä.